Joulun alla leivotaan ja tehdään ruokia kiireellä. Tonttulassakin on pieni lumiatonttunen päässyt isompien tonttujen mukana pipareiden tekoon. Voi, miten mukavaa se onkaan. Lumia on hakenut muotit ja muut tarpeet valmiiksi ja ensimmäiset piparit ovat jo paistumassa. Lumia ei malttanut, vaan oli pakko päästä sormella koittamaan uuniin pipareita, kun ne tuoksuivat niin hyvälle. Mutta iik, voi kamala! Sormi osui kuumaan peltiin ja poltti sormen pään. Voi surkeus, mikä kirvely sormessa alkoi. Melkein pääsi itku. Ei hätää. Pian Lumia sai sormen vesihanan alle ja siellä sitä piti pidellä viileässä vedessä parikymmentä minuuttia. Sandra-tonttu tarkasti vielä sormenpään ja laittoi siihen palovammoille tarkoitettua voidetta ja hengittävän tupon. Särky oli pois ja Lumia-tonttunen sai maistaa nyt jo jäähtyneen piparin, eikä pian muistanut koko haaveria. Eetu huomasi kotona ihanan mehevät omenat. Hän päätti katsella telkkaa ja samalla kuoria itselleen punaisen herkun. Huomio kiinnittyi liikaa televisioon ja hupsi sentään, niin hän se veitse lipsahti ja teki haavan kämmeneen. Ensin Eetu säikähti, mutta sitten muisti, että haavaa pitää puristaa ja raaja nostaa ylöspäin. Eetu huuteli apuja ja velipoika toi sidetarpeita lääkekaapista. Velipojan avustuksella saatiin paineside tehtyä käteen ja hyvä sidos päälle. Nyt Eetu sitten pohtii, minkähän kokoinen se haava oikein oli, jotta tekee päätöksen, pitääkö mennä ensiapuun terveyskeskukseen. Eetu päättää lähteä näyttämään haavaa, koska hänestä tuntui, että haava oli melko syvä. Anton poika huomasi, että äiti oli keittänyt glögiä. Hän otti kiireesti mukiin glögiä, että ehtisi juoda mukillisen ennen kaverin luo lähtemistä. Ahneesti hän hörppäsi mukista, mutta ai, muistatkos Anton, ettei ahneudesta seuraa hyvää? Nyt paloi kieli ja kirvelee inhottavasti. Ei auta muuta kuin ottaa lasiin kylmää vettä ja pitää kieli vähän aikaa siellä. Se helpottaa hieman, mutta kieli on varmasti kipeä vähän aikaa. Pitää muistaa vähän rauhallisemmin maistaa kuumaa juomaa. Niin ja muuten, joulutortun luumuhillo voi polttaa kielen ja suun tosi pahasti. Eli malttia, ystäväiseni, malttia.